No se on Teknoita eli avaruussetä tässä taas terve. Haluaisin tällä videolla kertoa hieman meidän 9.7. Vastavirtaklubilla järjestettävistä Kovaidinet 20V Gaiden bileistä sekä hieman Tampereen Uuden Aallon underground hardcore techno skeneen liittyvästä historiasta, joka tietyllä tavalla lähti käyntiin 20 vuotta sitten Vastavirtaklubilta. Ja ensinnäkin haluaisin kiittää kaikkia, jotka tuli tuossa kesäkuun alussa meidän 20V-synttäreille, Varjobaariin ja Muovitehtaalle, jotka mahdollistitte kaikki yhdessä sen virtauksen, joka oli aivan mahtava siellä. Kiitos paljon. Tosiaan 2005 itsekin muutin Tampereelle ja niihin aikoihin nykyään Valovoimanakin tunnettu Seppo sekä pari muuta alkoi järjestämään täällä Tampereella semmoista tapahtumaa kuin Syntesia-klubi, missä oli kaikenlaista ambientista noiseen ja HC-teknoon. Se oli semmoista aikaa, että toi underground HC-teknoskene oli jo hiipumaan päin Helsingissä ja sitten tämmönen niinku uusi sukupolvi alkoi käynnistelemään toimintaa Tampereella. Se oli semmoinen alkusysäys semmoiselle ketjureaktiolle siitä, mitä te näette niin kuin Tampereen hardcore-tarjonnassa tänäkin päivänä. 2007 me tultiin kovaytimenä mukaan toimintaan ja 2008 meillä oli Vastavirtaklubilla Brainbashers Gaiden nimiset bileet, minne oli sitten puukattu Ruotsista Despairful Tomorrow, joka tunnetaan myös nimellä Starving Insect. Me tuotiin sitten myös 2010 Vastavirtaklubille Splattercore Recordsin Euroopan kiertue, ja siellä oli esiintymässä myös meidän 20-vuotissynttäreillä nähty Chunkiekat ekaa kertaa Suomessa silloin. 2011 oli meidän viimeisimmät Vastavirtaklubibileet. Sinne me tuotiin Naoto Suzuki, legendaarinen japanilainen hardcore-techno-artisti. Tunnetaan myös muun muassa nimillä Smiley Slayers ja Burning Lazy Persons. Kiitos. Kiitos. Nyt 20V-vuoden kunniaksi onkin mukava palata myös tähän vanhaan legendaariseen venueen. Tällä kertaa meillä ei ole ulkkareita, mutta meillä on paikallisia toimijoita. Meikäläinen avaruussetä soittelee taas sitä syväluotaavampaa HC:tä ja speedcorea, mitä ei yleensä kuule oikein missään. Sitten kuullaan Hindu HC-tykitystä Shutterlingilta ja Talmanilta varmaan tuttuun tapaan kaikenlaista HC:tä ja crossbreed-meininkiä. Sitten täysin uutena esiintyjänä Site eli Sight, uuden sukupolven artisti, soittelee omaa matskuaan. Sitten Cinderella tulee vielä vetää kunnon speedcore-tarinat loppuun. Tämä tapahtuma on osa Vastavirran kesäkeskiviikkoja ja toivottavasti pääsette mukaan, kaikki kynnelle kykenevät, ja nähdään siellä.